Lewis Hamilton on siirtymässä Ferrarille. Siis kuulitte oikein. Lewis Hamilton on siirtymässä vuodelle 2025 Ferrari-talliin Formula 1. Ja tää on ehkä isoin kuljettajamuutos koskaan. Ainakin heittämällä viimeisen 10 vuoden aikana. Tässä kohtaa kanssa väitän, että kukaan ei osannut veikkaa, että tää tulee tapahtumaan tänä vuonna. Itse ainakaan. Tosissaan, täällä on Sky Sports on jo julkaissut tästä aiheesta. Täältä löytyy useampi eri vitsi jo tehtynä tästä. Et mitä tarkoittaa Bone My Tires Are Gone? Mitä tää tarkoittaa italiaksi? Joo, tääkin oli ihan hauska, eittämättä. Täällä on italiasta terapeutit kyllä tekee hyvää bänkkiä, mut siis... Tää on ihan sairasta, ei tästä niinku, ei voi muuta. Kyllä se nyt on semmonen homma, että miettikää jos tää tapahtuu. Hamilton ottais vikan, eli 8 mestaruutensa Ferrarilla ja meni sillä Schumacherista ohi. Oisko pikkusen sairas asia, jos tää tapahtuisi? Ja jos kellään on yhtään epäilystä siitä, millainen kuski toi Hamilton on, niin tältä näyttää tämän päivän kurssi Ferrarin osakkeissa. Aikaisemmin se oli alle 6 pinnaa ja silloin laskettiin, että se oli 4 miljardia, mitä on tullut arvoa lisää päivän aikana. Nyt se on jo 8, eli se on noussut vielä siitä ylöspäin. Niin kuin, mitä täällä tapahtuu? Mitä tämä nyt sitten tarkoittaa esimerkiksi Bottaksen osalta, koska nythän Carlos Sainz lentää pihalle silloin Ferrarilta ja ainoa suunta oikeastaan, mitä tässä luulisi, että hän lähtee, niin on sitten Audin paikka. Niin mitä käy Joelle, mitä käy Bottakselle esimerkiksi siellä? Se on nyt suomalaista harmillinen tilanne, mutta sitten F1-fanina nyt todella mielenkiintoista, että tästä tää lähtee niinku aivan sekaisin tää homma. Et totta kai tärkeimpänä, kuka korvaa Hamiltonin Mersulla? Siellä ei oo tällä hetkellä oikein niinku ketään selkeätä, ketä sinne otettaisiin sen tilalle. Et nyt on täällä näin Redditissä päivitellyt jatkuvasti ja mä en oikeastaan osaa sanoa, että ketä täältä nyt niinku voisi nostaa sitten hänen tilalle. Katsotaan, onko tämän tullut mitään uutta vielä. Hamiltonista tulee Ferrari F1-kuljettaja. Mersun työntekijä sanoo näin, ei herra jumala. Eli Sky Sports on kans julkaissut, että Hamilton on liittymässä sinne. Mä oon ite aika sanattomana tässä, varmasti ymmärtää jokainen, että minkä takia. Mä haluan nyt ehdottomasti kuulla, että mitä mieltä te olitte, kun te kuulitte tästä uutisesta ekaa kertaa. Kerro kommenteissa, ja jos F1-sisältö kiinnostaa, niin nyt on aika seurata mua.